Hanna Auvinen ja toppari. Olen aloittanut jalkapallon Pieksämäellä Savon pallossa. Mä taisin olla 6. luokalla. Ja siellä pelasin sitten muutamia vuosia, kun sitten siirryin urheilulukioon Kuopioon. Ja siellä sitten naisten liiga tuli tutuksi. No ehkä suurimmat kohokohdat on ensimmäinen Suomen mestaruus, kun voitettiin Hongan kanssa. Ja pääsin tekemään siinä sitten ratkaisevan voittomaalin. Ja sitten tietenkin ekat maaottelut on ollut sitten uran kohokohtia. No kyllähän se merkitsee ihan tosi paljon. Että sen kautta on saanut tosi paljon hyviä ystäviä ja sitten semmoisia unohtumattomia kokemuksia, mitä sitten mistään muualta ei varmasti ole voinut saada. Ensimmäinen maaottelu oli Puolassa ja aika yllättäen tuli se kutsu koko leirille. Et mä en hirveästi kerennyt sitä sit jännittää. Et vähän yllättäen olin omasta mielestä avauksessa, enkä niinku hirveästi kerennyt sitä sit miettiä. Mutta se meni kyllä tosi hyvin omasta mielestä, ainakin se etapeli, että jäi tosi hyvät muistot siitä. No, tällä hetkellä mä vähän opiskelen myös vapaa-ajalla ja sitten kahvittelen ja kuuntelen paljon podcasteja. No joo, mä vähän käyn golfia pelailee, tennistä, oikeastaan kaikki pallopelit, niin en pitkään niistä kyllä kovasti. No mä oon aika rauhallinen, mut sitten ehkä kentällä saattaa löytyä sitten niin semmonen toinenkin puoli itsestä. No mä oon siis liikunnanopettaja ammatilta, niin varmaan mä sitten niitä hommia tekisin sitten muuten. Täytyy mainita, kun me pelattiin lukioiden välinen maailmanmestaruusturnaus, niin siellä me otettiin Pohjois-Haakon kanssa maailmanmestaruus. Se on aika kova juttu.